Niin, tai siis, ja mitä mun piti edes sanoa? Eikö niin, siis mä halusin niinku sitä sanoa, että kun mulla on aina... No ei mua kyllä no eikä kun silleen aina monesti vähän silleen sanottu, että vähän niinku, että voisit vähän selkeämmäksi kirjoittaa näitä, että ihmiset tajuaisi. Ja mä oon päättänyt, että mä en ikinä kyllä kuuntele sitä ohjenuoraa. Mut siis mä sanoin, ettei mun kannattaisi sanoa. Sitten mä aloin nolostelemaan yleensä. Mä oon jättänyt prenkun pois täältä lavalta, niin heti mä oon ihan 10-vuotias. Nyt vedetään tää biisi siis, joka kertoo susta. Hän sanoi, että mä en tunnistaisi itteni näistä keikoista.